Mä ostin Philips OneUp sähkömopin testiin, jotta ei sun tarvi. Mä olen nähnyt tästä mopista monta mainosta ja kaupallista yhteistyötä, niin olin tosi utelias, miten hyvä tämä oikeasti on, ja halusin tehdä rehellisen arvion tästä. Näitä on 2 eri versiota. Mä ostin tämän kalliimman version, missä on tämä puhdas- ja likavesisäiliö, ostin kunnostetun version suoraan Philipsiltä, ja pakko sanoa, etten odottanut, että se olisi ollut näin naarmuilla ja moppipää näin rispaantunut. Nyt mietin, että palautanko tämän vai arvonko tämän seuraajien kesken sen kunniaksi, että Instassa tuli 20 000 seuraajaa rikki. Kerro kommenteissa, kelpaisiko tämä sulle, jos arvon tämän, vai pitäisikö palauttaa Philipsille. Eli ensin tässä laitetaan vesi tuohon puhdasvesisäiliöön ja laitetaan pesuainepullo sinne sisälle. Tuolta sitten se kuljettaa pesuvettä moppiin, samalla kun imuritoiminto imee likaveden tuonne likavesisäiliöön. En itse tykkää tästä, että tämä pesuaine on tällaisessa valmistajan omassa purkissa, mutta luin netistä, että tuon saa kyllä veitsellä auki, jolloin tuonne voi lisätä itse pesuainetta. Tosin tätä moppiahan voisi käyttää myös ilman pesuainetta, lattioitahan voi pestä myös pelkällä vedellä. Me ei olla pesty meidän keittiön lattioita 3 viikkoon, niin tämä oli aika lapsiperheen käytön jäljiltä likaiset. Pakko sanoa, että tuli kyllä puhdasta jälkeä ja aika hyvin tuo moppi toimi. Tätä moppia on tosi helppo käyttää ja tuota likavettä on tosi tyydyttävä katsoa, kun sitä imeytyy lattioista. Mun mielestä tämä ei jättänyt lattioita myöskään liian kosteaksi ja kuivumisen jälkeen testasin, niin lattiat eivät myöskään tuntuneet mitenkään pesuainetahmaisilta. Seuraavaksi mä testasin tätä meidän syöttötuolin lattia vieressä oleviin pinttyneisiin tahroihin ja täältä tämä ei mitenkään taikonut noita tahroja irti rattiasta, vaan parempi keino oli suihkuttaa niihin vähän lattianpesuainetta ja antaa vaikuttaa, kunnes ne sai pyyhkäistyä helposti pois. Tältä likavesi näytti sen jälkeen, kun hinkkasin noita puurotahroja. Mä pesin myös keittiön pöydän alta ja sieltä tulikin tosi tyydyttävät likavedet. Kaiken kaikkiaan mä moppasin tällä 10 minuuttia ja akkukestoon tämä ei tuntunut vaikuttavan. Valmistajan sivuilla lukee, että tämä siivoaa 54 yhdellä säiliöllä. Se tuntuu aika oikealta arviolta. Olin tosi yllättynyt, kuinka puhdas tämä moppityyny oli käytön jälkeen. Eli selkeästi toi imutoiminto toimii. Kaiken kaikkiaan pakko sanoa, että olin valmis vihaamaan tätä moppia, koska en voi sietää kaiken maailman turhakkeita siivouskaapissa. Mutta oikeastaan mä päädyin tykkäämään tästä aika paljon. Tämä teki moppaamisesta kivempaa. Tuntui, että lattialta lähti tehokkaasti likaa ja se oli ihan supertyydyttävää puhdistaa tuota likavesisäiliötä. Miinusta tulee tuosta pesuainepullon vaikeudesta sekä siitä, että isommassa asunnossa noita säiliöitä tulisi täyttää ja tyhjentää kuitenkin parin otteeseen siivouksen aikana. Arvosanaksi annan 4,5/5, eli tämä on kyllä sen 100 arvoinen, minkä tästä kunnostettuna maksoin.